Terve taas kaikille ja nyt avataan niitä laatikoita, mitä me jälleen kerran luvattiin, niin täältä tulee pelkkää paskaa, saattavahan nähdä. Siellä menee kyllä kaikenlaista niin hyvää ohi. Jonkun verran. Niin, ja kerropa kuinka paljon sä tuulasit tämmöiseen paskaan. No 20. Niin. Mutta näitä nyt ei tuu vähän aikaa. Tammikuussa tulee, tai sitten jos mä saan jouluna paljon rahaa, niin tulee sinne 5 laatikon avaus. Niin. Ei tuu mitään. Joululaatikoiden availu. Ei tuu kyllä mitään 10 laatikon avausta, ei varmana tuu. Ei varmasti tuu. Tai tässä oli kyllä 9. Tässä oli kyllä 9, mutta se on aivan sama. Rahaa se on siinä. Sinne vaan menee rahaa. Niin siis tässä meni tämä AUK-momentti. Mä ajattelin, että se olisi ollut ihan hyvä, mutta ei se on totallaisen paska, joka mulla on StatTrackinä tuolta. Niin. Ja lähdetään saamaan näitä huntsfänejä. Ja me äsken yritettiin kuvata tämä video, mutta sitten mä olin aikaisemmin päivällä kuvannut tämän, niin sitten jäi siitä mikin äänet pois päältä. Niin. Kivasti. Niin, ja me joutahan nyt tämä video kuvata jo 3. kertaa, että on aivan kiva. Ja mä ajattelin, että mä saisin ton, mutta sitten kun se lagaa niin vitusti, niin se meni siihen moduuliin. Niin. Se on ollut aivan kiva saada se. Niin, vaikka mulla on jo yksi semmonen, mutta silti se olisi voinut myydä. Niin, mutta ei vittu, ei se voi antaa sitä. Ei tietysti. Ja toi olisi kyllä mun StatTrackinä kyllä ihan. Niin. Ei. Annetaan pulssi, joka mulla on pulssikin StatTrackinä. Aina sitten sinne pulssiin asti. Bullshit. No niin, ja siellä menee liian monta StatTrackia. Ei tää edes näytä mitään muuta kuin näitä violetteja ja sinisiä paljon tässä. Niin, ja vielä StatTrackilla. Nyt Kalilla AR StatTrackilla sen ohi aina sitten. Siis tää on paras, jota mä sain näistä laatikoista. Riekalle. Siis tämä! Syöpäkuraa. Syöpäkuraa. Palas, jota mä saan näistä. Sillä meni erikoisperse. Niin. Jos ois voinut saada puukon, niin ois voinut olla StatTrackia vielä karambittia ja sit ois voinut saada vaikka kuinka paljon. Eipä tiedä. Oikeesti niinkö... Mutta en mä ois myynyt kyllä puukkoa. Ja huomenna tai ylihuomenna tulee toinen Terraria-video. Me kuvataan se valmiiksi ja sitten lupataan ne nappäiville. Niin. Ja nyt... oliko tämä viime? Ei. Aidosti, että sinne nappi. Siellä menee StatTrackia ohi, mutta ei. Tuo Nova Rising School on sama kiva saada. Me saatiin se syreeksi silloin viime laatikoiden avallussa, mutta se meni vähän perseilteen, koska... Tänne me ei kyllä kuvattu sitä, mutta silti niin me saatiin se. Niin. Mutta... Mä myin sen ostin paljon enemmän. Siellä menee Nova Antique ohi. Ja aina sitten sinne siniseen asti. UMP Laburi. Eikö Max 7 Eikö niin on? Max 7. Taivaan muna. Niin. Mä kerran tein tämän kika, että mä tulin tosta tänne. Ja sitten tohon ja näpytin 5 kertaa. Niin mä sain AVP-sähköväs. Electric Have englanniksi. Siellä menee Klokki Water Elemental ohi. Joka me kyllä ostettiin. Ei maksanut kuin 7 euroa. Tässä laatikossa ei oo muuten yhtään AVP-skiniä. Ja nyt viimeinen laatikko menee aina sinne UMP. Ei mene. Siitä tulee syreeksi StatTrackin. No. No niin. Ja. Mitä mä teen 2 lämmöllä? No niin, ja nyt me radeupataan näitä pafkoja pois. Sitten sinne Heavenguardiin. Ja kaikki paskumoduuli laitetaan vielä sinne. Katsokaapas mitä sieltä tulee. Sieltä tulee. Puukko. Ja kerropas mitä sä yritit kirjoittaa siihen. Vittu valovo. Muuten mulla jäi 1 T tosta. Vitu vähän. Vitu valve. Vittu valvo. Niin, sieltähän tulee. Sitten vähän runtaattiin tuohon. Taivaan vartija, katsokaa nyt sitä. Katsokaa, se on ihan hieno, mutta aika turha. Mutta kiitti kun katoitte ja... Joten heipä hei!
paskas.